piiloon aina iltaisin. Jotenka mä lykkään ton tohon. Sitten käytän mun viimeisen hiilen tohon. Lykkään sit tohon soidun. Ei tää tämmösen jumankauntikään. Täytyy hiukan avarampi tila tulla. Joo, siis mä harrastan hiukan tämmösiä pienempiä hökkeleitä. Se on mun mielestä paljon kätevämpää, kun ruvet saman tien rakentaa jotain linnaa, kun ei oo niinku mitään ihmeellistä tällä hetkellä käytettävissä. Mut sit kun pääsee vähän pitemmälle, niin joo, ja siis tähän ihan alkuun voi melkein jo sanoa, että en aio ruveta pelaa peliä läpi, en usko. Mä teen tätä niinku ennemminkin siksi, että joo, mä teen tätä pelkästään sen takia, että mä niin saan itselleni esimerkiksi jotain pientä virikettä ja sit näitä on mun mielestä kiva tehdä tämmösiä videoita. No joo, tää on siis ensimmäinen kerta kun mä teen Minecraft-videoita, mut ei se haittaa. Kyllä joskus täytyy aloittaa. Kaikkea täytyy kokeilla. Hetkonen, mitäs mun pitikään tehdä? Auttakaa mua. Ai niin, sänky. Jos kuolen, niin sit ainakin tiedän, että en menetä kaikkea kamaa, mitä olen saanut, koska synnyin tuonne. Tää hittaakin muuten nykyään hiukan pitemmään kuin silloin jossain vaiheessa, ja en nyt jaksa kumminkaan sitä ton kanssa. Sitten ei ku tosta. Siitä vähän 6 lankkui tohon ja muistaakseni kyllä 3 villaa. Juu ja voilà, sieltä tulee sänky. Kaivetaan vähän pitemmälle. Sitten pitäisi vielä tehdä tällä ihan nopeasti ovi. Mä teen tällaisen hienon, kato, pienen aulan. Tai no tämän paikan mihin mä lykkään mun sängyn tänne. Helppoa ja yksinkertaista mä sitten synnyn. Mut siis hieno. Mitään ylimääräistä tiraa tarvitte. Positiivista ei ainakaan voi tippua sängystä. Sillehän se ovi tuli sinne niin. Sitten toho on tosi hieno. Näin aluksi. Tää kelpaa. Näyttää tyhmältä kun heti oven päältä. No niin, se meni sit siinä. Mä haluan vähän pitempää tätä. Juu, noniin. Katso joo. Siitä niin ja sitten joo, siis saatatte myös kuulla sen, kun kone pitää tämmöstä pikkusta huutoa. Mut joo, älkää miettikö enempää sitä. Mitä? Saanut juuri askel parempaan. No niin, hei, juu, kato, tästä on hyvä lähteä liikenteeseen. No mitä pelkälle meni näin se Minecraft nyt siinä pitää? Siitä niin. Ei juu. No siihen. Sitten arkku. Mä nyt sit lykkään. No ihan sama, pistetään tonne soihdut kans. Multa kans ja ei tota mä en pistä. Mukulakivet. Ei mä otan ne mukaan, ihan sama. Ei kiinnosta, en tiedä mitä rupean tekee tästä näin. Sitten jonnekin suuntaan täytyy lähteä. Mut minne? Lähetään tänne päin. Kaivaudutaan täältä jostain läpi. Niin kyllä pitäisi jossain vaiheessa jotain tulla vastaan, jos mä en ihan väärässä oo. Joo, ja siis
mä sanoin tässä videon alussa jo, että jos haluaa, niin kommentteihin saa laittaa omaa Minecraft-nikkiä, niin me voidaan, tai vaikka Skype-nimeä, niin me voidaan sitten jutella sitten kahdestaan Skypessä ja pelata vaikka Minecraftia siinä samalla, ja hyvällä tuurilla saatat päästä mukaan videoon, niin pistää sitten siihen hienosti, että fiittaa, jos sä haluat. Sitten vielä mä kirjoitan sun YouTube-akkontin siihen niin kuvaukseen, tai no totta kai mä kirjoitan, jos joku tulee mukaan tekemään. Ja mä annan periaatteessa ihan vapaat kädet, että saa sitten tehdä ihan mitä haluaa, et ei oo mitään semmoista, mitä ei sais ruveta tekemään. Et kaikki on sallittua, kaikki tekee mitä itse tykkää. Voi jumalauta, ei nyt sinne. Kiva oikeesti, kun rajoitettu tämän pikkunen, tää mun 2 kämppä. Tää oli joku hieno, hei. Jossain vaiheessa vois ruveta tekemään kyllä jotain hyödyllistäkin. Tonne pistin. Tosta noin. Tohon noin. Joo, tukevasta on kiinni, sitä ei voi kieltää. Mutta joo, mä rupean tästä hiukan hakkaa jotain paskaa irti, että mä saan sit joskus, jos tulee akuutti kriisi jostain, että on jotain pulaa vaikka puusta, niin on puuta, niin ei sit tarvii ainakaan mitään. Noin. Sitten mä voisin vielä tehdä, mun mielestä se meni kiviuuni, juu, siinä se on. Mä lykkäsin vaikka toho. Ja sitten, hetkonen, mitä mä nyt sit rupeen, aivan, tarvitsen possuja, kanoja, ihan mitä vaan, ruokaa jostain suunnasta. Laita vaikka tänne. No hyi man. Ei oo kauhean kivan näköistä seutuu tää mun neighborhood. Kuulinko lampaan? Siis kana tai possu? Lammas. Lammas. 1 lammas, 2 lammas, 3 lammas, 4 lammas, 5 lammasta. Ei ainuttakaan kanaa. Kappas 6, 7, 8 lammas. Joo hei, en mä tarvittiskaan mitään ruokaa. Kiitti hei, mä pärjään ihan näinkin. Oho, no niin. Jotain hyödyllistä. Ja sitten yöt minä nukun omassa pienessä punkassani siellä hienossa sängyssä, minkä rakensin siihen hienoon pikkukoloon. Hetkonen. Lammas. Niitä on nähty tänään ihan tarpeeksi. Possu. Kiitos, herra possu. Harri Pötkylä. Tarvitsen lisää possuja. Ihan kuin tilauksesta. Kerrankin kävi hyvä tuuri. Pysyn juman kautta paikallaan. 3 kyljystä. Hetkonen. Jossain täällä se oli. Kyllä se täällä on. Tänne näin, tänne näin. Kyllä täällä se on. Koska tulee yö, on aika mennä nukkumaan. Mutta sitä ennen tehdään vähän taikoja, eli vähän kyljyksiä. Mitä maailma olisi ilman pekonia? Ei mitään.
En mä tiedä, mutta mä taidan nyt tämän ensimmäisen jakson päättää tähän näin. Nyt kun mä saan noi kyljykset tuolta, sit mä näytän teille vielä, kun mä syön tosta yhden kyljyksen. Sitten kun ne kaikki tulee, vielä. Sitten mä jätän noi hiilet tonne. Mä voisin vaikka pistää jotain turhaa shittiä tonne. Kuusilankut, muut. Siis pelin ärsyttävin asia. Multa. Siis en mä sitten halua kerätä. Ihan epäreilu, eikö tässä pelissä kysytä ollenkaan mitä itse pelaajat haluu? Mä jätän noi hiilet tonne. Nyt te saatte katsoa, kun mä syön vielä yhden tämmösen kyljyksen. Sitten mä pistän ne vielä tonne. Joo, mut ei mitään. Musta tuntuu, että mä taidan tähän lopettaa mun eka jakso. Mä pistän tän mun jätkän nukkumaan. Tähän näin mä herään virkeänä aamulla. Ja jatkan näiden videoiden tekemistä, et ei sitten mitään, että nähdään episode 2. Se on morjesta moro.